No niin, hyvää huomenta kaikille, ja se olisi sitten sunnuntai 13. joulukuuta, ja se olisi kolmas adventti sunnuntai, mutta kylläpä hän ottaa koville nämä meikäisen videoiden laittaminen täällä, kun ei meinaa videot tulla millään. Ja nyt mä hain ton puhelimen pois tuolta parvekkeelta justiin. Mulla oli puhelin parvekkeella, sen takia se oli siellä, kun ei videot meinaa tulla millään. Joo, täytyy laittaa kohta tää taas, kännykkä latautuu, akkua kuluu niin saatanasti tästä meikäisen vehkeestä, että akku oli täynnä aamulla, ja nyt se on jo kulunut siihen malliin, että 78% on akkua jäljellä tässä vehkäsen. Täytyy kohta laittaa lataukseen, pikalataukseen. Onneksi on pikalaturi, mutta kyllä ottaa koville noi lataukset. Tässä kun mä katoin sitä kännykän latausta, ihan videon pituus on loppu. Video. 12 minuuttia 8 sekuntia videon pituus. Niin tässä kun se oli tässä sisällä, tossa toi puhelin. Siinä on puhelin siinä. Niin se otti sen tunti-kaksi. Se lataa sitä videoa niin kuin lailla YouTubeen. Mut sitten kun mä menin sen viemään tonne parvekkeelle, juman kautta se lähti sellaisella rallikaistalla painottaa videoa YouTubeen, ettei oo mitään rajaa, kun mä vein ton kännykän parvekkeelle. Heti kun mä tuon kännykän sisälle, niin se alkaa niin kuin hidastelee ja on niin hidas ja on niin tosi nuhjunen lataus YouTubeen kännykän kautta, jos on tässä sisällä. Heti kun mä menen parvekkeelle, niin se maan kautta se lähtee semmoisella rallikaistalla ajaa sitä videoa YouTubeen, että ei ole mitään rajaa. Ensiksi näytti tässä tätä pari tuntia, sitten se meni tunti, sitten se oli tunti, sitten mä menin parvekkeelle, niin juman kautta kun se lähti sen, näki sen, selvästi näki, että se lähti lataa sitä kunnolla. Mikä tässä betonissa on perseestä, että se ei tule tänne betoni? Miksi netti ei tule tänne betoniin, ees kännykän nettikään? Mikä siinä on, että se ei tule tänne? Se ei vaan tule. Heti kun mä menin tuonne ulos tuohon parvekkeelle, niin heti se alkaa. Toi netti on paljon parempi, kun menen parvekkeelle. Mä oon kautta se sykkii siellä nopein. Se on nopea siellä. Tässäkin se pitäisi olla nopea, mutta ei, auta armias. Jos se tulee siellä, sanotaan nyt Melkein 15 minuutissa parvekkeella, ja tässä se tulee tunnissa. On siinä huima ero, kumpi on parempi. Ja se tuli aika nopeasti tuolla parvekkeella se video. Kun kännykkä oli parvekkeella, heti kun se on tässä, niin se ottaa oman aikansa. Hitto, se on hidas. Se on niin hidas, että heikkoja hirvittää. Kyllä siinä monella menisi peukalot suuhun, kun miten hidas se netti on, jos sullakin olisi netti, niin kuin tässä laki on. Varmasti jo hermot olisi moneen kertaan riakaleina. Ja alkaisi hermot paukkua siihen malliin. Sitä tarkoitan, että hermot paukkuisi siihen malliin. Jos netti ei ole nopea, kännykässäkin se pitää olla nopea. Ei kukaan halua sieltä hidastaa yskivää nettiä, joka on niin saatanan hidas. Se oli kielenkäyttö, mutta ei kukaan halua sellaista hidasta nettiä, että sun videon lataaminen menee tunnin, ja sit kun sä meet viet kännykän toiseen kohtaan, ja sit se on nopeampi, tulee niinku salamana, se tulee melkein salamana, se tulee niinku salaman iskusta. Se on nopea. Se on kuin salaman isku olisi. Niin se on nopee. Mut sit kun sä oot taas sisätiloissa ja vedät kiinni ja oot betonissa, se on niin kuin sillä, että sinne ei, se ei vaan tule, se ei kertakaikkiaan tule, se ei vaan saa sitä nopeutta tarpeeksi. Se on jostain jännä, että sinne ei vaan tule kertakaikkiaan. Jostain syystä mä en ymmärrä, mikä siinä on. Että kun ollaan parvekkeella, niin netti on nopee. Sinne tulee nopeasti netti. Mutta heti kun mä menen sisälle, niin se jotenkin se peilaantuu ja katkee. Se hidastelee niin pirusti. Olisi taas kaksi tällaista rekeä naamariin. Mä en ymmärrä, mikä siinä on, että Mä en muista yhtään, kun olisi pitänyt tarkistaa ja olisi pitänyt ottaa ne videolle,
minkälaiset nopeudet meikäläisellä oli siellä yksi siellä koirankopissa yksiössä silloin kun mä olin siellä yksiössä. Niin minkälaiset nettinopeudet meikäläisen kännykässä oli siellä sisätiloissa. Ne olisi pitänyt ottaa ne talteen, että oliko siellä sisätiloissa netti nopeampi, sama nopeampi kuin tässä betonissa. Vai onko se jostakin syystä, että olisi pitänyt ottaa selvää se siellä, kun mä en yhtään osaa nyt sanoa, että kumpi oli parempi, onko se tässä ollut sisätiloissa parempi, vai oliko se siellä sisätiloissa parempi, kun sä ei pääse nyt testaamaan, että mennä sinne testaamaan ja katsomaan ja laittaa videoa sieltä, että kuinka se video tulee kännykästä sieltä, kun mä en muista yhtään, miten se tuli, miten se kännykän nopeus oli. Että oliko se hidas vai nopea, kun yhtään en muista. Se on jännä, että olisi pitänyt tallettaa. Se olisi pitänyt tallettaa video talteet, voisi katsoa, että tällaisessa paikassa se oli parempi ja tällaisessa paikassa se on huono. Ja nyt kun mä tuun tähän keittiöön, missä mä nyt oon, teen tämän videon ja keitän vettä, että mä saan puuroa. Ja otan kahvia pumputtamaan. Otan pumputtajasta kahvia, niin tässä se netti kännykässä, se on aivan nuhjunen. Se on aivan saatanan nuhjunen. Sori vaan kielenkäyttä, mutta se on ihan... Se kännykän netti on tässä ihan aivan nuhjunen. En tiedä sitten onko muilla operaattoreilla, tietyillä muilla operaattoreilla, kun en ole ollut Telian asiakas. En ole ollut DNA:n asiakas, enkä sitten ton Elisan, enkä Elisan. Kumpaakaan on käyttänyt, enkä mitään moi-liittymää. Meikäläinen on ollut pelkästään Telian asiakas, joka olen tyytyväinen asiakkuuteen. Olen tosi tyytyväinen, mutta en ole koittanut muita yhteyksiä, en ole koittanut. Että semmoista. Kai sitä pitäisi varmaan katsoa, että minkälaiset liittymät niillä muilla on sitten. Ja miten ne mobiililiittymät toimii niin kuin muilla toimisi sitten. Puurolautanen ja muin. Ja kahden lamun alla kuitenkin vedetään naamariin. Mutta ei tässä nyt mitään sen ihmeempää. Se netti vaan ei mennänyt tai video ei mennänyt vaan tulla millään. Mä ihmettelen, että miksi sillä kestää. Miksi videon lataamisessa kestää niin uskomattoman kauan, kun mä katsoin sitä. Mä jouduin suuntaamaan sen kännykän sinne parvekkeelle, että video tulisi nopeammin. Että se olisi nopeampi tullut, että video tulisi nopeammin. Jouduin suuntaamaan kännykän sinne. Ja sitten mä tuossa eilen... Mä en kuvannut videoa, mutta olisi voinut tehdä videon siitä. Niin kuvasin, että tein porkkana sämpylöitä ja tuli loistavia. Pehmeitä ja hyviä sämpylöitä. Olen tehnyt porkkana sämpylöitäkin sitten. Mutta joo. Vielä on puuroaineita jäljellä. Tää on hyvä systeemi, että... On 2 kilon puurosäkki, ettei se ole sellainen pahvinen se, vaan tämmönen paperinen tämä näijä kestää niin uskomattomasti tämä. 2,5 kiloa puuroa, niin se riittää mukavasti, toi puuron tarpeet riittää mukavasti sitten, kun puuroa otetaan tästä. Ja näin se meikäläisen kynttilänkin mä laitoin jo. Tuossa hetki sitten jo palamaan tonne, että kynttilä tulee, että on adventti sunnuntai, että kynttilä. Vaikka se ei ole nyt, mun pitäisi polttaa 3 kynttilää, mutta en mä nyt 3 hajutuikkua laita samaan aikaan. Että ne poltetaan yksi kerrallaan niitä tuoksuhajukynttilöitä, niitä poltetaan 3 yksi kerrallaan, eikä 3 kerrallaan. Eikä mulla on nyt 3 semmoista hyvää pitkää pylväskynttilää nyt ei ole. Mitä voisi polttaa 3, eikä 4:ttäkään. Ehkä 1 tai 2 mä voisin laittaa ehkä pylväskynttilää pystyyn, kun mulla on 2 identtistä noita kynttilää jalkaa. Mulla on 2 identtistä aivan samanlaista. Jos se nyt on se Speden viimeinen patentti, minkä se sai, kynttilän jalka, joka on suorassa. Se on niin suorassa, kun vatupassilla kattoo, niin siinä ei steariini valu mihinkään, kun se on testattu, että se pysyy aivan tip-top suorassa.
kun sen pitääkin olla. Ja silloin ei steariinit lähde mihinkään valumaan, kun se on aina tassin, aina steariinit on tassin alla ja sitten se valuu se kynttilän steariini sillä ihan miten sattuu sinne sen kynttilän tassin tai sen alle, missä se kynttilä on niin silloin se valuu. Mutta kun se on tip-top suorassa, niin sellainen pitkä pylväskynttilä ei valuta mihinkään, kun se on ihan suorassa, kun se vatupassilla kattoo. Olen testannut ne kynttilän jalat, ne toimii. Ja se kynttilän liekki tekee siihen kynttilän reunaan semmoisen paksun reunan, ja se steariini sula pysyy siellä reunan sisällä, vaikka se on ohut reuna siinä. Ja silti se palaa hiljalleen alaspäin, se kynttilä vaan niin kuin menee niin hienosti alaspäin koko ajan vaan. Niin, se menee sillä lailla alaspäin, eikä valuta yhtään steariinia mihinkään. Jep, meikäläisellä olisi näitä munia täällä enää jäljellä. 6 munaa jäljellä. 6 isoa, isohkoa 6 isohkoa munaa näitten jälkeen. Näitten jälkeen enää 6 isoa. No niin, se rikkoontui, piru, se meni rikki. Se hajosi heti. Yes. Toinen keltuainen säilyi ehjänä. Säilyi mukavasti. No voi. Sanonko minä? Piru. Nyt lähti vähän lattialle noita munankuoriakin. Tippu tosta matkalta. Matkalta tippuu munankuoria lattialle, niin joudun nekin noukkimaan tästä nytten tonne roskakorin suuntaan. Ne ei muuten... Ei meinaa millään tästä lähteä tästä lattialta pois, niin täytyy ne noukkia nyt äkkiä tonne roskiksen suuntaan. Noin. Ai. Maistuis varmaan sullekin. Nyt vaan tämä kompleksi. Mikroon ja... Kohta se tulee maistuvaa puuroa. Ja siihen vielä luikataan juustoa ja kukkusoosia päälle ja sitten jotain leipää vielä kyytipojaksi. Niin avot menee tämäkin aamu mukavasti tossa noin. Ja kyllä voi sanoa, että on se YouTube on kyllä niin kuin ehkä parhain paikka, mitä minä tiedän. Toi YouTube on semmoinen paikka, että sieltä löytyy katsottavaa oikein runsaan mitoin löytyy katsottavaa. Nytkin mä löysin ihan vahingossa semmoisen hauskan joka tuottaa videoita, semmoisen hauskan sivuston, missä se tekee itse ne tuotteet. Kaikki ne jutut, mitä se on tehnyt siinä videolla, se tekee ne itse alusta lähtien. Ne on hyviä. Ihan 5/5. Mä nyt niin kuin nimeä muista, mutta se on tehnyt niitä hauskoja. Että kun tietty esine on semmosessa hyytelön, semmosessa kun lelun ostaa ja se on semmosessa sisällä, että niin kun on tuote semmosessa sisällä, mä en nyt osaa selittää, mutta se on semmosessa niin kuin kumin tai minkään nyt kovan aineen sisällä on joku lelu. No sitä voi käännellä ja katsella sillä näppärästi. Niin se tekee itse niitä. On loistava sivusto. Mutta ei mulla sen kummempaa, niin tästä se lähtee mukavasti. Oikein mukavaa sunnuntaita kaikille. Tää menee mukavasti, paitsi toi... Mä rupes vaan ihmetyttää, mun pitää mittailla toi kännykkäsysteemi. Katsella tuolla parvekkeella, paljon se netti on parvekkeella ja ottaa siitä kuva. Ja sitten paljon se on tässä sisällä, niin kuva, että kuinka paljon se heittää se mobiili tässä sisällä. Sitten mun täytyy katsoa se tässä keittiössäkin, kuinka se mobiili on tässä keittiössäkin. Että kuinka hyvin se... Että kuinka hyvin se heittelee se mobiilinetti tässä. Niin kuin tässäkin.
Että miten se netti tässä heittelehtii sitten. Ja semmoista. Ai, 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 kun tuli maistuva ja oikein höyryääkin. Ai että se on hyvää ja maistuvaa. Maistuisi varmaan sullekin oikein runsaan mitoi. Ai että kun toimii. Mut joo. Ulkona varmaan hyvä pakkanen. Siellä näyttäisi vähän ajan lunta maassa. Ja varmasti on sellainen hyvä ulkoilusää. Tai sitten on vähän lämmintä. Voi olla ihan hyvä ulkoilusää. Niin kuin tuolla ulkona ja semmoista mukavaa rauhallista sunnuntaita. Ja eiköhän me taas tästä sitten vietetä hyvä sunnuntai ja oikein oikein mukavaa sunnuntaita kaikille ja kyllä me vietetään hyvä päivä taas ja kyllä sitä luntakin on siellä vähän valosaa ja varmaan mukava liikuntapäivä taas tää sunnuntai, semmonen rauhallinen ja mukava ja voi mukavasti ulkoilla ja liikkua ja nauttia joulusta ja tai joulun odotuksesta ja joulusta ja muutenkin fiilistelystä ja tämmöisestä, niin ei muuta kuin viettäkää mukava viikonloppu tämä sunnuntai tästä nytten ja mukavaa alkuviikkoa ja niin kuin mä sanoinkin, että jos yritetään nyt, katsotaan nyt, tulisiko jouluviikset ja niin kuin ja se vähän otti koville se videon lataaminen, minkä mä latasin jo, kun ei oikein kännykällä pystynyt lataamaan ja niin ja sit mä vielä mä haen puhelimen. Oon kyllä tyytyväinen tähän näihin suojakuoriin. Ja sitten mä tuossa yönläinen, kun mä kävin nukkumaan, niin mä ajattelin, että mä voisin tehdä yhden jutun. Kun meikäläisellä on vihreät, nämä meikäläisen suojakuoret on vihreät, kattokaa nyt. Nämä on vihreät nämä. Vihreät reunat on suojakuorissa. Niin, ne on tommoset vihreät. Niin, ja sit mä ajattelin, että hetkinen heijaa. Meikäläisellä. Otin sitten vihreän tämän älykellon tämän rannekehihnankin käyttöön. Meikäläisellä oli se toisenlainen kännykkähihna, niin nyt mulla on kaksi vihreätä. Otin taas nämä käyttöön. Tämän käyttöön pitkästä aikaa, kun tässä on nämä. Edelliset on toisenlaiset, niin tää pysyykin mun mielestä vähän tiukemmin. Tai saa sen toisenkin tiukemmin pysyä, mutta se on erilainen se hihna. Niin nyt mulla on nää vihreät hihnat tässä näin mukavasti tässä. Ja joulunen teemakin tossa on tossa näytössä, niin sellaista. Ja on kyllä tyytyväinen tähän näihin suojakuoriin, kun tässä on suoja ja tässä on suoja. Ja sitten tässä ympärillä on suojaa, aika lailla suojaa ympärillä, niin kuin näin hyvin. Suojaa tämän puhelimen, jos tämä putoo, niin ei ainakaan pitäisi mennä heti ihan mutkille. Mennä ihan mutkille puhelin, että pitäisi puhelin kestää aika lailla ja pysyy hyvin, kun nämä magneettiset suojakuoret, niin nämä magneetilla kiinni toisissaan, niin varmasti pysyy, kun on magneetti, niin varmasti pysyy mukavasti. Mut joo, ei siitä sen enempää ja nyt mä jatkan tästä puuron ja näitten aamupalan syöntiin tästä. Tämmöset aamupalat mä nyt kikkasin itselle, että varmasti on maistuva aamupala, että varmaan maistuu. Maistuisko sinulle, mutta en tiedä, mutta mulle maistuu ainakin tämmönen. Ja katsotaan sitten mitä muuten sitten tossa, mitä sapuskaa tänään laitetaan tai laitetaanko mitään. Mutta ei tässä nyt sen kummempaa, niin oikein mukavasti menee tässä ja ai niin, pitää katsoa tästä nopeasti. Joo, kun mä oon tässä keittiössä nytte olen, ja tässä tämän kännykän kanssa nytte olen. Mulla on tää kännykkä auki, ja kännykkä on päällä. Tai näyttö on päällä, noin. Niin täällä
näyttää toi äsken näytti, että täällä on 4G, yksi tolppa 4G:ssä. Nyt te on 3 tolppaa 4G:tä tässä. 3 tolppaa olisi nyt tässä. 3 tolppaa olisi tässä nytten. Ja 5 on maksimi ja tässä on niin tosi heikko kenttä on tässä. Nyt se heitti jo 2:lle. Mulla ei tässä ole joo. Puhelimessani ei ole sitä nytten sitä, mikä näyttäisi paljon tässä on toi, mikä se on se speed testi ei ole tässä puhelimessa, mikä niinku näyttäisi sen. Pystynköhän mä kattoon sen tästä nopeasti. Joku pystyyhän sen, let's go, kato taas. Katsotaan, pystynköhän mä sen kattoon tästä. Let's go, mistä se ottaa. Katsotaan taas nopeesti. Pingi, 19 millisekuntia. Sitten se niin kun heittää, no nyt se heitti aika hyvin tähän, kun mä tämän speed testin tein, niin se heitti sen aika hyvin. Download speed on tässä 18.29. Oli nyt tässä. Mutta eikö tässä tule mitään muuta? What? Mitään muuta se ei sitten näyttänytkään. Aika jännä. No just. Oliko tää näin surkea, että se ei voinut näyttää sitä mitään muuta? No tää oli ihan surkea toi testi sitten. Toi testi oli ihan surkea, mutta... Ei tota. Katsotaas noin. Joo, tosta. Nyt mä taisin päästä oikeen sivulle. Katsotaas tästä. Hyväksyt noi. Aloita testi tästä. Ja katsotaan, mikä tää on sitten. 19 oli viive. 19 millisekuntia. Ja katsotaan, mitä se nyt tässä näyttää. Lataus. Kännykällä se lähtee. Tää on niinku nyt just sen... 17.7. Lähetysnopeus, jos mä lähetän jotain nytten tässä puhelimella, niin kuin jotakin video. Toi mun pitää tätä täytyy vedatkaa se hetki, mun pitää muuttaa toi, jos mä pystyn muuttamaan ton. Elä aloita, mitä tää nyt valittaa, että aloita uudestaan. Hemmetti, kun tää meni vähän kuuralle. Mun pitää katsoa tämä. Eiks mä nyt voi valita? On tämä kyllä nyt niin saakutin huonoa systeemiä, että kun mä haluan tehdä nopeustestin, mutta kun mä en halua mitään Helsinkiä, en Helsinkiä, vaan Tamperee. Mut kun mä en saa valita sitä tästä, tai voi valita tästä, tää ottaa jonkun, tee nopeustesti Helsinki, mut kun mä haluan Tamperee, mut kun ei saa Pirkanmaata, mä en ole missään Helsingissä. Mä olen lähempänä Tamperetta kuin saatana Helsinkiä. Mitä ei saa, ei tää voi, ei voi valita, aika paska. Hitto, kun ei saa valita, tuossa lukee, eli operaattorin nimi, ja sitten lukee Helsinki. Mut kun mä en saa valita siitä sitä, valitse Tampere. Ei voi valita. Paska, mikä paska. Ihan perseestä. Ei tuu mitään, sori. Sori, siitä ei tullut mitään, siitä
Speed test, nopeustestistä ei tullut mitään, kun se ei antanut minun muuttaa sitä, mistä mä haluan sen tehdä sen testin, että otanko minä sen lähempää Tamperetta vai jostakin saatana Helsingistä, kun mä en ole siellä. Ja sinne on niin saatanasti matkaa enemmän kuin Tampereelle. Tässä on kullin luikaus Tampereelle ja Helsinkiin on niin saatanasti matkaa. Niin se ei anna todellista sitä testiä. Jos mä laitan sen testin jostakin Helsingistä tänne päin, niin se ei anna sitä todellista testitulosta, vaan se antaa vääristetyn tuloksen tuohon puhelimeen sitten sen, mikä on operaattorin puhelimen nopeus tässä puhelimessa nyt saakutin keittiössä. Kun se tulee jostakin muka Helsingistä ja sitä ei saa valita Tampereelle, vaan siinä luki operaattorin nimi, jota mä en nyt mainitse, niin eikä saanut valita sitä Tamperetta, kun mä vaan painan sitä valitseen. Ei vittu, ei anna. Se ei vaan anna toimia, niin pahoitteluni siitä, että tulosta ei saatu nyt aikaiseksi. Ja tulos oli väärä, mitä mä sanoin tuossa äsken. Ne kaikki ne millisekunnit ja nämä ja sen... Mikä lataus ja nämä, niin se oli väärä. Se ei ollut todenmukainen, kun sen takia se ei ollut oikeanmukainen, kun se ei tullut, sitä ei saatu valita sieltä, että kun en ole Helsingin suunnalla tai Uudenmaan suunnalla. Ja mä en tiedä, paljon tästä olisi, ja mä en ole varma paljon tästä on Helsinkiin, tästä on muutaman tunnin, onko tässä nyt yli tunnin ajomatka Helsinkiin? Ja tästä joku luikaus tohon Tampereen suuntaan, niin kumpi on lähempänä, Tampere vai Helsinki? Niin että kummasta se kannattaa sitten se nopeus kattoo, Helsingistä vai Tampereelta? Näin, mutta kun se ei antanut sitä ottaa, se luki Helsinki ja sitä ei saanut valita siitä, kun siinä on joku pallukan kuva ja mä yritin painaa siitä niin saatanasti, niin ei. Ei toimi, niin ei. Ja se ei vaan antanut sitä, niin se ei anna. Mä koitan vielä kerran tässä, että löydänkö mä tästä sen sitten uudestaan. Jos mä menen tästä uudestaan kattoon, niin voiko mä tästä sitten etsiä sen testin, että voiko sen uudestaan tästä kattoa sen nopeustestin. Näin. Aloita. Ei. Ei. Mitä hemmettiä tää valittaa? Vieläkin tää valittaa, että... Helsinki. Valitse. Ja mä painan sitä, mä koko ajan täppään sitä koko ajan tota kohtaa. Mutta kun se ei anna sitä valita... Mikä tässä? Mistä se valitaan se... Mistä mä voin... On toi kyllä, että kun... Ei se vaan anna sitä, se ei vaan anna valita sitä Tamperetta siihen. Se vaan on se Helsinki. Se on niin väärin, mutta ei sitä nyt sen enempää aleta sanomaan. Mutta kun se on perseestä, niin se on perseestä. Ja mä en saanut teille sitä tulosta. Mä kaivan sen jostakin sen oikean tuloksen, että mitä toi operaattori, mitä mä nyt käytän. Mitä toi operaattori, että kun se ei anna sitä, kun minä en ole mikään DNA:n asiakas, enkä Elisan asiakas. Niin niistä minä en tiedä yhtään mitään. Niin se ei antanut valita sitä, että mä en ole Helsingissä. Mutta ei se mitään. Muuten menee ihan loistavasti, mutta tämä testi meni ihan penkin alle, että kolise. Testi oli perseestä, mutta ei sille voi mitään. Sori kielenkäyttö, mutta nyt mä päästän teidät viettämään sunnuntaita. Oikein mukavaa sunnuntaita, meikäläinen alkaa syömään aamupuuroa. Oikein mukavaa sunnuntaita kaikille. Me saadaan kyllä jossakin vaiheessa se testi tehtyä. Ehkä jossakin vaiheessa, jos se on ystävällinen ja antaa sen tehdä sen testin, että eikä se ota sitä koko ajan sitä Helsinkiä, kun mä en ole siellä. Mä en ole siellä suunnalla ja sinne on matkaa on aika lailla.
Mä oon tässä ihan tässä Tampereen kulmilla. Tästä on niin luikaus Tampereelle, että ei mitään rajaa. Niin se pitäisi ottaa sieltä lähempää, eikä sieltä mistä pirun kaukaa sitä pitäisi ottaa. Näin. Mutta ei tässä sen kummempaa. Oletko sinä saanut toimimaan, jos sinä katsot puhelimellasi speed-testiä? Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Nyt äsken kuvattiin se 30 minuuttia, mutta nyt loppuu tähän. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä tähän. Pidä lippu korkealla, tanko liukkaisee omat riitä. Ja hymyä huuleen.